hyvin minua johtunut. Nyt hei ottelijat, muistakaa, pronssiottelua tätä näin käydä, vaan jaetaan 2 pronssia. Ja palkintoja jaot suorittaa mahdollisimman pienenä, kun sarjat on käyty, joten olkaa valmiina otteluvarustuksessa. Odottakaa palkintojen jakoja. Eli kun olette mitalit saavuttaneet, niin odottakaa otteluvarustuksessa vielä siihen asti, kun saatte mitalin kaulaan. Olemme 4 voittaja. Jesperi Jääskinen, MMA Kuopio. Ja lopetellaan 3 voittaja on Sofia Niva, Kuopion Gladiator Factory, ja hän menee tästä kokkoottelun edelleen suomiselle sitten bronssia. Ensimmäinen finaali on käyty talvella 1 voittajana.